Elina, näetkö maasta, kun tänään on hoitopäivä? Joo, mulle ainakin käy. Mennään vaan kysyä Annilta, että millä hepoilla me voidaan mennä. Tänään on hoitopäivä, totta kai hoitohevosilla. Eikö? Joo, mitä mä sekoilen, joo. Mut mennään kuitenkin sanoa Annille. Joo, mä menen hakemaan Amadeuksen. Joo, mäkin haan Riimu ja tuun. No niin, nyt mennään vaan hakemaan Venla vielä. Amadeus. Jemina, mä tuun kohta. Joo, mä toin jo sulle tuon häijäpakin. Joo. Niin siis, joo, kiitti. Mä haen vaan Venlaa, niin tuun ihan just. Mä voin alkaa kotona tavallisesti. Tulehan Venla. Jää. Tää kortti ei aukee, no niin. Tulehan Venla, mä tulen. Nyt sä tulet selkääsi. Noin. Nyt tää vaan kiinni ja tulehan Venla, mennään. Tulehan Venla, mennään. Voisiko niitä auttaa? Häh? Ei sun ois niitä tarvinnut tulla, mä oisin voinut ite. No, mä oonko se valmi, niin... No okei, joo. Otan. No niin, Venla. Laitetaan tää sulle. Tää. Se tulee huomaan. Noin, hyvä. Vai! Noin, satulla vielä vyökeristetään, niin sit vielä suitset. Oota, ja pitää hättiä vielä. Noin. Sitten vielä jakkara, niin mä hyppään on kyytiin. Nyt mennään maastoon. Mä otan tuolla päin. Joo. No niin, Venla. Mennään tässä nyt sen tonne Jeminan perään. No mennäänpä sitten. Minne te menette? Ai niin, me unohdettiin sanoa sulle. Me mennään tonne maastoon Jeminan kanssa. Okei. Ota! Mennään sinne maastoesteelle. Joo, mennään vaan nyt. Jes, alkoi paistaa aurinko. Niinpä. Jes. Lokataanks nyt? Joo. Jes. Tuosta on aika pieni, pitääkö nostaa? Niin. Varmaan Vilmahan kävi eilen täällä. Joo. Niin sen takia se on varmaan näin. Ihan lälly. Tai no ei me nyt tästä kyllä päästä menemään, mutta mennään kohta, kierretään tää. Joo. Näkittuu. Joo. Miau. Ja sitten Ravi. Oi ei. Tehdäänkö pikku lenkki? Mennäänkö nyt joku pikku lenkki ja sitten mennään toi punainen este tuolta ja sitten mennään tallille takas. Joo, käy. Ota hetkinen. Mennäänkö toi mäki alas? Sitten käytetään vasemmalle ja sitten tuohon punaiselle esteelle. Joo, mennään. Joo. Hei, mennäänkö tonne vähän reunempaa, kun tuolla on vähän varjoa, koska täällä on aika kuuma. Joo, mennään. Amadeus, ei jää! Jemina, ei kai sattunut. Tai no ei, mun varmaan tarvitse kysyä, varmaan vähän sattuu. Mutta Amadeus lähti, meidän pitää äkkiä mennä hakemaan se. Tuutko sä vaikka perästä sitten? Onkohan se voinut kääntyä tallille takas? En mä usko, koska täällä on niin paljon heinää, niin se on varmaan jonnekin rynnässyt syömään Pitäisikö sitä. soittaa Annille silti? Joo. Elina? Jemina! Mun välittäisi tippu, se on kova tippuinen. Hei, et sitten oo tosissas. No mä otin sen mukaan, mutta nyt se ei ole missään taskussa. No voi pökälehän nyt. No ei, no varmaan se on jossain Amadeuksen hiuksissa, sillä on niin paksu harja, että ei ole todellista. Mutta mä ainakin nyt menen katsoa, missä se on. Mutta vaikka, no ei oikeasti, mutta
koita etsiä. Joo. Kumpi? Elina. Ja minä. Ähän viitii. Mitä? No niin, joo, kerro nyt mitä. Se puhelin oli luiskahtanut mun housuun. Ihan oikeesti vai? No kato nyt. Really? Ihan oikeesti. No ihan sama. Hei. Hei, älä viiti kuvaaja nyt. Tai siis toi. Moi Anni. No mitä nyt on tapahtunut? Amadeus karkes kun mä tipuin, niin onko se siellä tallella? Ei sitä Anne tallellekään ole tullut. Okei. Koittakaa se nyt etsiä se. Joo, moikka. Anni sanoi, että koittakaa etsiä, jos ei löydy, niin tulkaa tallille. Joo, mä en oo kuuro! Noniin, joo. Eli Auts. Oi herra Madersua. Senkin kömpelö kakka. ja minä ihan oikein nouset nyt. No, joo, sinä oot semmonen pökäle kakka. Mitä oikeasti Amadeus tekee tuolla puskassa? Mitä sä multa kysyt? Mistä mä tiedän? Amadeus, sä oot ihan vedessä. Inaa. Mitä? Soita äkkiä Anni ja sä soittaa eläinlääkäriä. Tää on ihan vedessä. Joo. Anni, meillä on sulle tosi hyviä uutisia, missä ei No mitäs Elina on taas jälleen käynyt? Älä nyt sano tolleen. Mut siis Amadeus karkas, koska se pelästyi jotain himpuraan puskaa. Se oli jo viime vuodessa. Niin. Niin sitten se oli mennyt jonnekin himpuraan puskaan ja sillä on aivan älyttömästi haavoja, niin Jemina haluaa, että sä soitat eläinlääkäriin. Okei. Kuka on sitä tallelle? Joo. Vai. Mennään nyt äkkiä tallille. Ärsyttävä ylämäki. No niinpä. No sä saat sitä, mä kävelen. No joo, mutta en tiedä. Ai. No niin, mulla on niin iso väsy, että Oh my god. No ihan, saadaan isojakin ja ollaan syviäkin. kyllä ne vähän syviltä vaikuttaa. Eikö niitä pidä tikata? Kyllä nämä varmaan pitää tikata, koska sen verran syviä nämä on. Nämä haavat. Eikä. Mä oon hyvin pahoillani, mutta siis missä puskassa te oikein siis olitte? Vai, no, ette te varmaan tiedä, että minkälainen puska se oli, mutta oliko se kovin iso se puska vai? No se oli aika iso ja se taisi olla toi piikkipuska. Okei, no sitten on saattanutkin vähän nipistellä, mutta joo, no kyllä ne silloin pitää muutenkin tikata. Niin missä sä oot ollut, kun sulla on tässä, ei tossa ihan otsassa, mutta siinä sivussa aika paljon verta. Mä menin hakemaan Amadeuksen sieltä puskasta. Ehkä sen takia vähän tykkäs. Niin, joo. Anteeksi vaan Emina, älä valehtele. No mitenkäs siinä sitten Elina kävi? No silleen kun Emina oli tuossa mulla, että Amadeus on piikkipuskassa, tai siellä jossain puskassa, niin Emina kaatui, niin sen pää osui aika kovasti tuohon yhteen puuun siihen juuteen. No joo, silleen oikeasti kävi, mutta kun mä en halua minnekään himpuraan päivystykseen. Kuitenkin joudun, kun mulla on aivot tärähys, vaikka ei en halua minnekään. Siis ettäkö mä sanon niin? Joo. No kantaisi Emina näyttämässä. Senkin Elina. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Kiitos kun katsoit. Muista Moikka! kanava. Joo, moikka!